Mies, joka ottelee kevyessä ylemmässä kevyt sarjassa 6 erää, Super Lightweight 6 rounds. In the red corner, couleur rouge, Jules Terronet, Ranska La France. Weighing this morning, painaen 66,1 kiloa, 66.1 kilograms. Ja hänellä on otteluja 33 takana. He has 33 bouts, with 20 wins, and of them 6 KOs. 20 voittoa 36 ottelusta, 33 ottelusta, ja niistä 6 tyrmäyksellä. Punaisessa kulmassa, in the red corner, Cyril Terronet, Ranska, France. Ja sitten, arvoisa yleisö, saamme erittäin odotetun vieraan tuonne siniseen kulmaan. Me olemme odottaneet häntä pitkään ja säestämme sen hyvillä aplodeilla jo heti hänen tullessaan. Mutta kotoisin Porista, his hometown, Pori. Jyri Tsep! Olympia bronssia, the Olympic bronze medal. Maailmanmestaruuskisojen hopeaa. The vice champion in the world championships. Weighing this merry morning, 66.3 kilograms. 66,3 tänään painaen, takana 20 ottelua, joista 19 voittoa. The 20 performances and 19 of them wins and 15 KOs, 19 voitolla, vain yksi tappio. Ja 15 tyrmäystä, sininen kulma, blue corner, Jyri Tsel. Kehästä second shout, ensimmäinen erä, round one. Get that
Hämeentie 7. Hustler, myymissä, hallissa, tule ja nouda omasi. Look at the fabulous, baby. All right, don't get cramps now. Keep doing. Just keep doing that jab. That keep doing, and everything will work fine. And right hand is right there. You need something else now, okay? Good. You got no legs. Avustajat kehästä second shot, toinen erä. Deuxième round, second round. Tarkasti vaan. Behind the jab! What are you waiting for, Yuri? Pressure!
Nyt on jätty paikalla. Parhaat jälkilöilyt tänäänkin. Ravintola Sport Academyssä. Asemaa vastapäätä. Rahtuvuutta Venäjälle ja muihin CIS-maihin. Ovelta ovelle 15 vuoden kokemuksella. Malta Trant. You gotta do something a little extra. Because now he knows, okay? The scorer's gotta tell him to keep his head in front of him. So now you gotta come around a little bit. Pressure. You give this boy a box in that space. Don't forget that jab. The jab is going to open everything up, okay? Troisième round. We're not in the hole. Let's go in and do it, okay? Good job. Let's go. Check us out. Aika. Pots. Move against the ropes. Back him up against the ropes. Against the ropes, baby. That's what he wants. I have to clarify about that. Don't reach. Don't reach. Don't reach. Don't let him go out of the rope! No, no, no! Shut the ring off, that's right, come on! Ah, come on, come on! Takissa Floridan lähettiläämme, the ambassador of Florida, Osmo Osvaldo Kanerva. He's here tonight in the blue corner. Ja tässä lopputulos, the result. Voittaja, winner, Valkyr, with a TKO in round 3, kolmannessa edessä TKOlla, Jyri Chell. Aika 0.58, time in round 3. 8 seconds, and Yuri Chell, now his 20th win. Hänen 20. voittonsa. Yuri Chell on tullut jälleen omalle areenalle. Raivoisat taputukset.